No kiihdytysautoilu sopii mulle erittäin hyvin, koska tämä on sellainen laji, joka ensinnäkään ei ole liian vakava. Tätä ei ole raha pilannut siinä mielessä, että täältä lähdetään ykkösiltä NHL:ään, eli tämä on harrastamista mulle. Ja toisekseen tämä on sellainen laji, missä mä pystyn perheen voimin ajamaan, eli meillä pystyy molemmat tenavatkin ajamaan tuolla samoissa kisoissa mukana, osallistumaan kisoihin. Ja tämä on oikeastaan se suuri syy mulle. Lisäksi tietysti suuri bonus on, että tämä on hyvin yhteisöllinen laji, eli mennään hyvässä porukassa radalle, pidetään hauska viikonloppu, välillä ajetaan vähän kilpaa, mutta loppuajasta ollaan rennosti. Eli tässä on vähän sellainen niin kuin liikkuva mökkikylä, voitaisiin sanoa, että mennään sinne ja nähdään samoja kavereita, samoja mökkinaapureita ehkä ja välillä ajetaan kilpaa, ollaan olevina tosissaan ja sitten loppuaika ollaan hyvin rennosti. No lajissaan pääsee aika helposti alkuun, eli voi lähteä liikenteeseen näistä katukisoista. Voi käydä lentokenttäkiihdytyksissä ajamassa ja kokeilemassa sitä omaa autoa, sitä omaa tekemistä ja miltä laji tuntuu. Eli kynnys kiihdytysurheilun harrastamiseen on todella pieni. Sitten jos siitä innostuu ja haluaa mennä SM-kisoihin mukaan, niin se vaatii pikkasen enemmän, eli silloin pitää suorittaa lisenssit ja tietysti auton olla sääntöjen mukainen, mutta sekään kynnys ei ole kovin iso, että kuitenkin autourheilussa on yleensä kaikkiin rataluokkiin niin paljon suurempi kynnys lähteä mukaan kuin kiihdytysurheiluun. Eli tässäkin pääsee helposti alkuun ja tietysti siitä sitten vain taivaansa rajana, eli jos haluaa mennä eteenpäin luokissa, niin vauhtia löytyy aina top-puolautoihin saakka. Jos haluaa ajaa sitä 1000 jalkaa sitten alle 4 sekunnissa ja tuntea, miltä 10 000 hevosvoimaa tuntuu tuolla selän takana, niin se on sitten se huippu. Ja siihen väliin mahtuu hyvin monta erilaista luokkaa, että ihan varmasti löytyy kaikille sopiva luokka. No parasta drag racingissa on tietysti mulle se kilvanajo, eli ne hetket kun ajetaan kilpaa, kun ollaan viivalla ja päästään ajamaan sitä vastustajaa vastaan pudotusajoja, niin ne on upeita hetkiä. Se on oikeastaan se koko harrastuksen suola, mutta tietysti se kokonaisuus, eli se harrastaminen talviaikaan, auton laittaminen, parantaminen, valmistelu seuraavaa kautta varten, mekaanikkojen kanssa yhdessä tekeminen ja se porukalla toimiminen tuossa noin ja kilpailukavereiden näkeminen, niin totta kai sosiaalinen ympyrä on hyvin suuri osa tätä lajia. Tiedonkeruuta on tietysti riippuen luokasta niin hyvin erilaisiakin määriä, eli kun aloitetaan Pro ET-luokasta, niin siellä ei ole tiedonkeruuta, mutta sitten kun lähdetään menemään luokkia eteenpäin, niin esimerkiksi tuossa Pro Streetissä meillä on jo aika paljon antureita autossa. Osa on moottorin kuntoa valvovia, eli öljynpainetta, lambda-anturia, vedenlämpöä, ja sitten tietysti joustuksessa on omat anturinsa, eli tarkkaillaan miten paljon esimerkiksi takarengas painuu alaspäin ja miten joustus liikkuu. Ja sitten kun ruvetaan ajamaan noita indeksiluokkia ja etsitään sitä viimeistä 100 sekuntia, niin sitten näiden sensoreiden ja antureiden ja datalokkereiden merkitys kasvaa. Mutta lajissa pääsee tietysti alkuun hyvin helpostikin, eli pienemmissä luokissa ei saa edes käyttää mitään lokkereita. Ja siitä kun mennään eteenpäin, niin sitten niiden merkitys kasvaa. Kiihdytysurheilussahan on ajanottosysteemi, eli täältä ajanottosysteemistä tulee ei pelkästään se loppuaika, että miten 400 metrillä tuo auto on kulkenut ja loppunopeus, vaan siellä välissä on väliaikapisteitä. Eli ensimmäinen väliaika tulee 60 jalan eli 18 metrin kohdalla. Siitä me saadaan tietoa, että kuinka hyvin auto on lähtenyt viivalta liikenteeseen. Sitten löytyy 100 metrin kohdalta toinen väliaika, sitten löytyy puolesta välistä matkaa 200 metristä ja 300 metristä. Ja näiden kaikkien väliaikojen perusteella me voidaan päätellä sitä, että mitä se auto on tehnyt siinä varttimailin matkalla. Ja tietysti se yksi iso osa on kuljettajan reaktioaika, eli miten nopeasti auto on poistunut siitä lähtökennosta. Se on yleensä siinä ratin ja penkin välissä se vika, jos se aika on huono. Eli paljon tietoa siitä aikakortista saa jo pelkästään sillä, että katsoo sen läpi. No kiihdytysautoilu, niin se pitää kokea ja nähdä paikan päältä. Eli sitten mennään näihin huippuluokkiin, esimerkiksi top-autoihin, metanoli kiihdytysautoihin, niin kyllähän se pitää kokea ja nähdä, että se on, jos on tottunut tuollaiseen tavalliseen katuautoon, niin se vauhti, millä nämä autot ensinnäkin lähtee, niin on aika uskomatonta ja nähdä ja kokea ja tuntea jopa kehossaan se, että miten tuollainen moottori käy, niin se onnistuu vain paikan päällä.